Kävikö kohutui henkilö Rami Adham täällä tänään vieraana ja Helsingin Sanomat paljasti tänään, että olit Syyriassa ja feikkasit siellä itsellesi onnettomuuden, jota sitten käytit mediassa hyväksi, että olet ollut siellä räjähdyksen keskellä, mutta Helsingin Sanomien tietojen mukaan tämä ei pidä paikkaansa. Miksi feikkasit tällaisen onnettomuuden? En itse asiassa feikkanut. Tämä tapaus on tapahtunut, tämä onnettomuus on tapahtunut. Toki mä voisin myönnä tässä, että olen vähän ehkä liioitellut sitä asiaa. Millä tavalla? Vähän liioitellut, koska se ajaa mun kansan intressit. Mä haluan tuoda tavalla tai toisella tämän kansan kärsimystä, että niin mitä tapahtuu päivittäin. Mm. Ja tämä kun sattunut ja tämä henkilö, joka toi näitä asiat esiin, itse ehdottanut, että tästä voisi olla, hän itse on journalisti, ja hän itse tehnyt tätä työtä ja hän oli sitä mieltä, että tämä on hyvä, niin anna mä hoidan tämän asian sun puolesta. Vitsailtiin asiasta typerästi ja toki nyt on noussut niin iso kohuksi, mutta useita kertoja mä oon ollut Aleppossa. Mutta tapahtuuko sulle joku onnettomuus, koska kyllä. Tässä WhatsApp-viestiketjussa, minkä Helsingin Sanomat julkaisi, niin sanotaan suoraan, että te olette keksinyt koko homman. Ei pidä paikansa, ettei olla ollenkaan keksitty. Siis mä voisin vakuuttaa, että mä oon ollut kymmeniä kertoja lähelle piti tilanteita Aleppossa. Muista se, että mä oon Aleppossa, en ole missään Lontoossa. Tää on maailman vaarallisin kaupunki ja siellä tapahtuu joka hetki. Ja näitä tilanteita en ole paljon itse kertonut asiasta. Mm. Ja nyt kun tämä juttu tuli julkiin, niin mä ajattelin, tämä on yksi keino ehkä voi tuoda media ymmärtämään. Eli sä toit siihen vähän lapin lisää. Sä toit lisää siihen juttuun. No puhutaan näistä rahoista, ne on mielenkiintoisia. Sä oot kerännyt sinne rahaa ja nyt Syyriassa lähteet kertoo, että rahat ei todellakaan kaikki ole mennyt perille, mitä sä oot kerännyt. Mihin ne rahat on mennyt, missä ne on, mihin sä oot ne käyttänyt? Siis totta kai me ollaan näitä rahoja kaikki käytetty siellä Syyriassa todellakin. Missä rahat on nyt nämä, jotka on kadonneet tässä matkalla? Mikä on kadonnut? No esimerkiksi tämä keräyksen, kun sanottiin, että tuosta on kummilapsi, se maksaa 35 euroa ja aivan. Se saakin 9 euroa siellä paikan päällä. Ei todellakaan, ei tämä vielä paikassa. Näin sanoo lähde Syyriassa. Tämä henkilö, joka on tuonut tämän asian esiin, niin tämä on yksi henkilö, joka meillä ei ollut minkäänlaista tekemistä Orpo-projektissa. Hän on ollut täysin sivuhenkilö, joka on tuonut tämän kehon yhteistyössä tämän Samin kanssa. Tämä on hyvä ystävä Samin kanssa, joka on tuonut tämän tekstiviesti tai näitä screenshotteja ulos. Eli tämä henkilö on ollut täysin kaukana tästä toiminnasta. Meillä on ollut tapana tuoda kaikki meidän toimintaa niin avoimesti. Me ollaan postattu Facebookissa tuhansia kuvia ja videoita. Mä kerron vielä tästä kummita. Toiminnasta. Me ollaan kerrottu meidän kummille, että tämä kummiraha pitää kattaa lapsen hyvinvointi, ruokailu, terveyshuolto ja myös koulutus. Mm. Ja tämä 35 euroa, siitä jää ehkä kulujen jälkeen 32,5 euroa. Ja tämä piti riittää vähän päälle euron päivässä. Eli me pidetään huoli, että lapsille on terveydenhuolto, ruokaa ja jopa jo välilläkin talvellakin on talvituki. Miksi niin moni ihminen, kenen kanssa esimerkiksi Helsingin Sanomat on jutellut, todella moni ihminen sanoo, että siellä on kadonnut rahaa matkan varrella. Ei pidä paikassa. No mutta lähteet pitää paikassa. Aiotko haastaa Helsingin Sanomat oikeuteen tästä väitteestä? No totta kai, tämä on vääriä syytöksiä, mitkä heille on. Meillä on tilipäätöstä, meillä on tilitaseet, meillä on toimintakertomukset ja kaikki ajan tasalla ja niillä tiedoilla ollaan toki saatu varainkierron lupaa. Eli meillä on aika simppeli toiminta ja me tehdään itse se työtä paikan päälle, jotta korruptio ei syntyisi siellä paikan päälle, johon tätä henkilö, joka yritti tuoda ja musta maalata sieltä paikalta Syyriasta. Mä oon ollut eilen yhteydessä sen yhdistyksen, sen Al-Kifahin instituution puheenjohtajan kanssa, ja hän sanoi, että heillä ei ole mitään tietoa, mitä hän on antanut julkisuuteen. Eli kaikki muut tässä ketjussa valehtelee kuin siinä. Tätä pikkusen kuitenkin nyt hämmentää se, että sulla itsellä esimerkiksi on useita rikostuomioita. Sulla on siis dopingin salakuljetuksesta ja pahoinpitelyistä tuomioita. Minkä ihmeen takia sä oot esimerkiksi tuonut dopingia Suomeen? No mä oon ollut rakennuksen alla yli 12-13 vuotta itse. Mutta se ei ole laillista tuoda dopingia Suomeen, niin jos sä sanot, että kaikki valehtelee Syyriassa, Hesarin lähteet valehtelee, niin toi ainakaan lisää sitä uskottavuutta, niin, että on useita tuomioita. Aivan, niin mun tausta ei pitäisi liittyä tähän ollenkaan. Mun tausta, mä oon ihminen ja jokainen tekee virheitä ja mä myönnän sen ja mä oon niitä sakkoja olen maksanut. Ja miksi mä oon niitä tuonut maahan, en tiennyt mikä silloin on oma käyttöraja, niin oma käyttö saa olla lainmukaisesti. Ja ehkä näitä totta kai typeryksiä on tullut tehty ja totta kai olen siitä ensinnä itselleni pahollani. Mutta ei se liity mitenkään tämä meidän no kyllä se sillä tavalla liittyy, että kun on useita lähteitä, joiden kanssa on puhuttu ja ne kaikki sanoo, että raha on hävinnyt matkalla,
sä et puhu totta, sä oot feikannut tämän räjähdyksen, mikä on tapahtunut, niin ei ainakaan sitä uskottavuutta lisää. Sä sanoi Facebook-sivulla, että shia-muslimit, sä oot itse sunni. Joo. Shia-muslimit pitää hävittää Syyriasta. Tää siis, ei pidä paikansa. No näin sä oot siellä sanonut. En ole. Siis Syyriasta. Mä tarkoitan niitä 138 000 shia-taistelijaa, jotka on tullut Syyrian tapaamaan Syyrian kanssa. Ja ne on tullut joka puolella. Iranista, Irakista, Libanonista ja myös Afganista on tullut shia-taistelijoita. Tällä hetkellä ne, jotka saartaa Aleppo, niitä 350 000 siviiliä, ovat shia-taistelijat. Eli ulkomaalaiset taistelijat. Ja mä haluan kaikki ulkomaalaiset pois Syyriasta. Kuinka monta kertaa sä oot valehdellut tämän haastattelun aikana? No, toi on hyvä, niin en todellakaan valehtele. Mulla ei minkälaisia intressiä. Minä en ole tullut tänne edustamaan minun omia intressiä. Minä olen tullut tänne edustamaan niitä tuhansia lapsia, mitä me ollaan 4 vuoden aikana autettu ja ojennettu sitä kättä, jossa kukaan ei ole sinne paikan päälle uskaltanut edes tulla edes miettimään lähtemään sinne päin. Kiitoksia, Rami Adham. Kiitos.